hei! Mun nimi on Meeri ja tervetuloa mun kanavalle! Ihanen vaatekaapin luominen sisältää hienosäätöä, johon kuuluu oman meikkityylin ja hiustyylin selvittäminen. Joten tarvitseeko meikata ollakseen tyylikäs? Mun mielestä ei. Mistä tietää, että mikä meikki ja mikä hiustyyli sopii parhaiten? Tässä toimii vähän sama periaate kuin siinä asusteissa ja malleissa. Eli periaatteessa, jos sä haluat korostaa jotain, niin korosta sitä. Laita siihen energiaa, laita siihen värejä, laita siihen asusteita, laita siihen meikkiä, laita sun hiukset eri tavalla, jotta se korostaa sitä. Eli tässäkään tavallaan ei ole kyse mistään sen isommasta asiasta, mutta pitää tavallaan selvittää ne piirteet, mitä sä itse haluat korostaa ja miten sä esimerkiksi laittamalla sun hiukset eri tavalla tai meikkaamalla eri tavalla sä pystyt luomaan sen. Jos ensiksi lähdetään siihen, että minkälainen meikki sopii sun tyyliin kaikista parhaiten, niin katsotaan kahta asiaa. Haluatko sä meikata? Onko sulla aikaa meikata? Koska esimerkiksi mulla saattaa joinakin päivinä olla semmoinen fiilis, että mä en oikeasti halua meikata tai mä en esimerkiksi niinku jaksa meikata ja se on mun mielestä ihan ok ja se ei tavallaan tee musta vähemmän tyylikkäämpää. Et sit mun pitää katsoa niinku muita asioita, jos mä haluan vaikka korostaa jotain asiaa mussa tai mä haluan, että mulla on muuten semmoinen niinku itsevarma ja hyvä olo. Meikkaaminen, se helposti lähtee siihen, että koetaan peittää kaikki semmoset omasta mielestä virheet kasvoista. Koetaan tavallaan niinku sopii johonkin tiettyyn standardiin esimerkiksi, että miltä niinku naisen kuuluu näyttää. Niin kun jos sua ei huvita meikata, niin mun mielestä sen ei pitäisi olla mikään este, ettetkö sä vois olla tyylikäs ja luoda tavallaan sitä sun omaa tyyliä sen perustalle esimerkiksi, että sä et käytä hirveästi meikkiä. Omalla kohdallani mulla on paljon esityksiä, niin tietysti esityksiin tulee omanlaisensa meikki. Voi olla, että välillä sitten vapaa-päivinä mä en niinku sit enää vapaaehtoisesti jaksa meikata, koska mä haluan esimerkiksi antaa mun ihon hengittää. Kato käytännöllisesti, kato sitä sun viikkoa, kato sitä sun kuukautta ja ihan esimerkiksi sun aamurutiineja, että ehditkö sä meikata sillä tavalla, kun sä haluisit. Jos sä haluat korostaa sun huulia, laita siihen huulipunaa. Jos sä haluat korostaa sun silmiä, ala tekemään eyelinereita. Että tässä ei oikeasti ole myöskään kyse mistään liian vaikeasta asiasta. Mutta kirjoita itsellesi ylös nämä asiat, mitä sä haluat korostaa ja mitkä sä haluat ottaa osakseen sitä sun omaa persoonallista tyyliä. Onneksi kokeilemalla oppii. Kun sä kokeilet erilaisia tyylejä erilaisiin tilaisuuksiin ja erilaisiin asukokonaisuuksiin, niin sä alat löytämään sitä omaa rutiinia, että millä tavalla sä esimerkiksi niin kuin meikkaat. Ja sitten aina, jos sä haluat muuttaa sitä, niin alat vaan taas rutiininomaisesti tekemään asioita eri tavalla. Ja katso esimerkiksi viikon ajan, että miten sä tykkäät vaikka käyttää eri värisiä huulipunia joka päivä. Mutta koska sä kokeilet erilaisia asioita, niin sä pystyt niistä myöskin katsomaan, että toimiiko joku tietty meikkaustapa esimerkiksi, kun sä oot menossa juhliin, tai onko sulla sitten oma arkimeikki, mitä sä käytät päivittäin. Näitä kysymyksiä kannattaa kysyä, kun mietitään, että mikä meikki tyyli sulle sopii kaikista parhaiten. Haluatko panostaa enemmän itse vaatteisiin? Vai haluatko panostaa enemmän meikkiin ja asusteisiin? Vai haluatko ottaa semmoisen kultaisen keskitien ja vähän niin kuin hyppiä näiden kahden ääripään välillä? Muista se sun oma värianalyysi, mikä tehtiin, että sä silläkin pystyt esimerkiksi katsomaan, että minkälaisia värejä sä haluat käyttää ja että sopiiko ne siihen sun muuhun vaatetukseen. Ja nyt päästään, että mikä hiustyyli sulle sopii kaikista parhaiten. Mulla on aivan älytön luottokampaaji. Musta tuntuu, että kyllä nyt ammattilaiset tietää, että mikä sille sun niin kuin pään mallille sopii tai minkälainen väri sun hiuksiin kannattaisi laittaa. Kaikki kampaajat, ammatti-ihmiset, kyllä te tiedätte, mitä te teette, joten kannattaa joskus myöskin mennä kampaajalle ihan avoimin mielin ja katsoa, että minkälainen hiustyyli sieltä tulee, jos on tarpeeksi rohkea kokeilemaan. Mulla on ollut niin pitkään mun luottokampaaja, että mä tyyliin menen joka kerta sinne sillä tavalla, että teen mitä vaan, olen avoin kaikelle. Mutta myös hiuksien kohdalla kannattaa kysyä muutama avustava kysymys, jotta tietää, että mikä hiustyyli siihen omaan tyyliin sopii kaikista parhaiten. Esimerkiksi, haluanko mä laittaa mun hiukset uudelleen joka päivä? Haluanko sellaisen leikkauksen mun hiuksiin, josta voi tehdä todella monta eri tyyliä? Vai haluanko mä mieluummin sellaisen hiustyylin ja leikkauksen, joka on statement niin kuin itsessään, eikä sä tarvitse enää siitä hirveästi lähteä muuttamaan. Arvostan ehkä henkoht semmoista hiustyyliä ja hiusleikkausta, joka on siis todella helppo ja käytännöllinen, ja mun ei sille tarvi hirveästi tehdä mitään, mutta siinä on sen verran pituutta, että jos jonkun tarvitsee sitä muotoilla, niin sitä voi ja pystyy muotoilemaan. Siis todella pain in the ass on ollut tämän keppiotsatukan kasvattaminen pois, koska musta tuntuu, että mun pitää niin kuin jotenkin miettiä, että miten mä alan sitä nyt jotenkin muotoilemaan, ja en ole hyvä siinä.
Nykyään tuntuu, että hiustyylitkin on semmosia, että kaikki sopii kaikille. Pitää jotenkin itse miettiä ja analysoida sitä omaa elämää ja sellaista, että kuinka paljon eforttia sä esimerkiksi niin kuin haluat laittaa sun hiuksille, kuinka helpot hiukset ja hiustyylin sä tavallaan haluut. Ja myöskin sitä, että kuinka ison kontrastin sä haluat tehdä sun hiustyylin ja sun muun vaatetuksen välille. Mä tiedän, että mä oon tämmönen myöhäisheränneinen, mutta mä katoin siis nytten vasta Stranger Things ja mä rakastuin hahmon nimeltä Eleven. Ja mun mielestä on maailman paras kombo, kun sillä on se siilitukka ja sit sillä on joku semmonen niinku röyhelö mekko päällä, koska se on tavallaan niin iso kontrasti siihen, että millaiset hiukset niinku yleensä semmosessa röyhelömekossa on. Ja sitten se tietysti laittaa siihen semmoset niinku valkoiset iharat hiukset. Mut mun mielestä se kontrasti oli paljon mielenkiintoisempi, koska se oikeasti loi semmosen, mitä tässä tavallaan tässä asukokonaisuudessa niinku tapahtuu. Mut ehkä isoin pointti taas tässä meikkityylin ja hiustyylin löytämisessä on se, että katsot sitä sun oman elämän analyysiä ja mietit, että millainen tapa lähestyä näitä kahta asiaa olisi kaikista käytännöllisin ja mikä on mahdollista tämänhetkiseen elämäntyyliin. Jos sulta on jäänyt näkemättä muut Löydät tyylisi -sarjan videot, niin mä jätän soittolistan tähän alle. Ja jos haluat mukaan tähän ihanne vaatekaappimatkaan, niin paina ihmeessä tota tilannappulaa. Nähdään ensi videossa!